Morjens ja tervetuloa ohjelmaan, video-unboksausohjelmaan, eli videosäkki-ohjelmaan, juman kautta juu. Tänään siis unboksataan yksi tämmönen super hyper mega paketti, ja niin mä teen tän heti käytännössä nyt, kun tää paketti saapui mulle. Ovikello soi ja siellä postelioonis tuli tuomaan tämän, eli se tarkoittaa sitä, että tämä oli siis kotiin kuljetuksella tilattu tää paketti, lähetetty mulle sitten. Ja siis mikä niinkun hämmästyttävintä, tämä on katsojan lahjoitus. Juman kautta, mitä täällä voi olla? Mulla ei ole absoluuttisesti mitään tietoa, mitä täällä sisällä on. Sen mä tiedän, että tää sama kaveri on aikaisemmin lahjoittanut yhden paketin. Mutta sit mä yhtäkkiä tuli oma postista tuli ilmoitus, että sulle on rekisteröity paketti, ja sit mä katsoin, että okei, tää sama kaveri on lähettänyt sitten toisen paketin, ja se on hirveen iso. Joten nyt siis mun oli pakko sitten alkaa tekemään tätä unboxausta. Mitä täällä voi olla? Ja nyt te näette sen minun kanssa samaan aikaan, koska mä tuun olen yhtä pimennossa kuin tekin sitten, että juman kautta siis niinku täytyy vielä varmistaa, että tikittääkö se. Kuseti. Ei ole vielä ainakaan räjähtänyt, mutta unboxausvideo on vasta nuori. Jännitys tiivistyy, sillä paketti on nyt auki ja näyttää siltä, että täällä on filmejä, oi. Hoho. Ei mitään oo ei mitään kirjettä eikä mitään, mutta tässä on vaan sikana filmejä. Okei, lähetään Boratti, DVD Boratista, skandinaavi, ei kun ruotsinkielisellä kansilla, sliparikoverilla. Helvetin hyvä filmi, mun suosikki komedioistani, jos sitä ette vielä tiennyt, kyllä. Tämä löytyy Blu-rayna kyllä, mutta siinä tuli lahjoitus. Ja siis muistakaa se, että osa näistä sitten tulee näistä lahjoitetuista DVD:istä menee sitten hyötykäyttöön, ja niitä tulee tähän mun live-lähetyksiin visailuihin palkinnoiksi sitten. Että tämä unboxaus hyödyttää myös teitä katsojia kyllä. Joo. Bounty Tracker löytyy hyllystä. Oi, Lorenzo Lamas. Mä en nyt millään perkeleellä, olikohan tää se yksi filmi, minkä mä vähän aika sitten kattelin. Jos tää on se filmi, niin tää oli oikeastaan ihan hyvä. Mutta mä saatan kyllä sekoittaa nää Lorenzo Lamakset johonkin muuhunkin kyllä. En oo ihan varma tästä. Tumpas vähän lähemmäs. En oo ihan varma tästä, mutta todennäköisesti. Ja, mutta siis siitä huolimatta kaikki Lorenzo Lamaksen filmit, hän on pakko katseltavaa kaikille, joten tämä ei ole mikään poikkeus sitten. Joo, Bounty Trackeria. Ehkä tulee sitten arpajaispalkintoa. Sitten joku tämmönen kaikkien kidnappausten kingi. Mikähän tää on sitten? Mä en yhtään tiedä. Mutta siinä on ainakin Nick Cage ja Samuel L. Jackson. Mikäs vuosi tää on? Tää on Future-filmin näitä aika varhaisia julkaisuja. Ja 2001 julkaisu. On sika vanha kyllä. Mutta miltähän vuodelta tää on? Tän on ohjannut joku Max Fry, mutta mä en tiedä tästä filmistä mitään. En tiedä, ei nyt jäädä takertuun sitä, joo, en tiedä. Joo, Tales from the Dark Side, Future-filmiltä, kyllä. Joo, tämähän on klassikko antologiafilmi. Ja tämähän perustuu, oliks tää George A. Romeron tuottamaan sarjaa? Richard P. Rubinsteinin tuottama sarja. Ja joku näistä vissiin oli George A. Romeron jakso sitten. Tai siis tää elokuva. Eli siis Tales from the Dark Sidehan on se George A. Romeron sarja, mikä oli 80-luvulla. Löytyi muuten VHS:llä kaikki muut jaksot siitä, paitsi se ensimmäinen, että sit jos se löytyy joskus, niin ehkä mä sit puhun tästä jotain. Siinä on Tales from the Dark Side leffa. Vittu, mä en muista, onks mä edes nähnyt tätä. Kyllä mä varmaan oon, mutta ei vaan voi muistaa kyllä. Sitten, joo, klassikkofilmi. Ihan sika hyvä, Menetetty maa, Coenin veljesten mielestäni yksi heidän parhaimmista filmeistä Big Lebowskin ohella kyllä. Nämä on ihan erilaisia filmejä kyllä sinänsä, että
Big Lebowski on enemmänkin semmoinen komedia, ja tämä on sitten vakava action-draama-filmi, mutta oikein loistava filmi. Löytyy Blu-rayna, joten tämäkin on ylimääräinen. Itse asiassa tätä mun mielestä mulla ei ole ollenkaan, tätä Tales from the Dark Side. No eikä tietenkään kaikkien kidnappaisten kingiäkään kyllä. Joo, unohtu toi sano. Sitten on klassikko, oi vittu, Steven Seagal vittu, Out for Justice, niinku Seagalin kyllä niinku, ellei paras filmi kyllä. Tää on niinku niin klassikko vittu, Richie, miten se meni, että you know why Richie is not here? Because he's a chicken shit pussy fucking asshole, and he's a fucking puke, and he was downtown sucking dicks while you was in diapers, vittu, Out for Justice. 5/5 Steven Seagal elokuva ja löytyy Blu-ray kyllä, joten toikin on sitten ylimääräistä meitsille. Joo, mennään, ei tuommoista vielä. Katsotaas, Halloween, klassikko ja Future-filmin, oliks tää, on täysin tää 16:9 widescreen-kuva. Mä muistan, tää on 2001 tullut. Nää oli just näitä Future-filmin ensimmäisiä DVD-julkaisuja kyllä, ja tekninen laatu näissä on kyllä vähän mitä sattuu. Olikohan tää joku ihan sikapaskalla kuvalla, niin kun, en muista. Mutta mulla muuten ei ole Halloweenia muuten. Se taitaa olla se UK-DVD, mikä mulla on. Herran jestas, mulla ei ole Halloweenia edes Blu-rayllä kyllä. Mutta DVD löytyy. Vittu, tästä kyllä saisi tulla 4K-UHD, niin varmasti kyllä hommaisin. Kyllä. Green River Killer. En tiedä tästä mitään. Serial Killer Collection. Joku filmi. Ulli Lommelin ohjaaja, ohjaama, ja tää on ruotsalainen julkaisu kyllä. En tiedä se mitään, 2005 vuodelta. Kertokaa kommenteissa, kannattaako katsoa. Pultti Boys. Tää on ihan varmasti tämmönen arpajaispalkinto kyllä. Pultti Boys ei varmaankaan esittelyjä kaipaa, niin kuin tässä näkyy olevan heti takakannessa. Rasistiset lappalaisvitsit sitten, mitä täällä on näköjään. Ja muistalaissketsistäkin on kuva on tässä. Että mä en tiedä, saako näitä nykyään enää televisiossa näitä sketsejä enää esittää. En mä tiedä, esitetäänkö tätä Pultti Boysia enää televisiossa, mutta kuha ajattelee ääneen tässä jo. Joo, sitten Urban Menace, Snoop Dogg, ei vittu, onko tää muuta, ei vittu, onks tää Albert Pyöni, kyllä, tuomiopäivän kostaja. Just tässä puhuttiin ehetyksen kanssa, että niin kun, okay. Mä sanoin, että vittu, tää oli paska, oli toi, se joku filmi, se, mikä se oli, Wrecking Crew, niin tää on sitä samaa sarjaa, tässä on näitä, tosiaan näitä räppäreitä ja Ice-T ja Albert Pyyn ohjaaja. Pituus on 72 minuuttia, joten ei ole kauhean pitkä, mutta jos tää on yhtä huono kuin Urban Menace, niin todellakin niin tää on hirveetä paska. Todellakin menee katsomishylly ja todellakin tulee varmaan on hyllykamaa tää kyllä. Joo. Täällä on ihan sikana filmejä. Sudden Fury, mikäs tää tämmönen on? Dragon. David Warbeck, Nick Rendell, Paul Murphy ja ohjaus on Dunnan Ward. David Warbeck näyttää olevan tässä tosi vanhan näköinen, että onko tämä joku videolle kuvattu uusi filmi sitten? Mikä tämä tämmöinen Sudden Fury on? En tiedä, näyttää mielenkiintoiselta. Saksankielisen takakansitekstitön ja hirveästi verta näkyy olevan täällä takakannessa. Heittäkää mulle kommenttia, mikä on Sudden Fury ja kannattaako meikäläisen nähdä se? Hei, tässä on muuten hyvä leffa, Boris Karloffin elokuva Targets. Tää muuta löytyykin. Tää on oikeesti semmonen, mitä suosittelen, Peter Bogdanovicin ohjaama ja tuottama. Tää on aika niinku tämmönen, tää on 60-luvun filmi, mutta aika lailla aikaansa edellä kyllä oli tämä elokuva. Että tässä on tämmönen äijä, mikä alkaa ammuskeleen, tiedätkö, random ihmisiä sattajalta, mikä se on, joku öljy se jalostamo on sieltä niinku säiliön katolta sitten. Ja mielenkiintoinen filmi kyllä, tää on. On hyvä kama kyllä. Sitten joo, joku tämmönen, Eye for an Horror, eli dokumentti Dario Argenton leffoista. Tää on tätä Future-filmin sarjaa sitten, missä on nää kaikki julkaistu, tai no mitä siinä nyt julkaistinkaan Argentolla. Tätä mulla ei kyllä ollut, mutta en mä nyt tiedä. Mun mielestä tää oli jollain ekstralla, jossa jonkun Argento-filmin ekstrana oli tää Eye for an Horror. On sen sieltä kattonut kyllä, joten eteenpäin menee sitten jo. Sitten katsotaan tästä, mitäs tätä on.
lentävien, ei kun Hero ei ollut toi lentävien tiikereiden talo, joo, Hero, siinä on toi Jet Li, mutta Tony Leonkin on, mutta siis en ole nähnyt. Ja suoraan sanottuna nämä tämmöiset vuksia, uuden ajan vuksia filmit, niin ei, mua ei kyllä kauheasti oikeasti kiinnosta kyllä. Miltäs vuodelta tää oli? 2002, okei. Okay. En tiedä tästä siitä, en ole kyllä varmaan nähnyt kyllä. Sitten, mitäs tää tämmönen on? Bloodhook Blades. Features V3 Miracle Technology. Zombie Island Massacre. Kolme hienoa filmiä samalla kannalla. Mä olottaisin, että kuvanlaatu on varmasti suoraan VHS:ltä. Mutta tää Bloodhook on justiin se, minkä Vinegar Syndrome julkaisi Blu-raylle. Ja se slipari-versio on kyllä yksi niiden harvinaisimmista. Kyllä. Mä en kyllä tiedä, mikä tää Thanks to the Miracle Technology of V3 Media on saatu ahdettua kolme elokuvaa yhdelle levylle. No, mitä tämä tarkoittaa? Se varmaan tarkoittaa sitä, että Miracle-teknologia, että pakataan nämä vaan paljon pienellä bitrateillä. Kuvanlaatu on hirveätä paskaa, mutta ainakin on kolme filmiä sitten tossa. Joo. Joo. Mitäs? Kostoisko? Kyllä. Ai, Tom Berenger. Tätä just kattelin tuolla filmiaitassa. Mä en muista, onks mulla tää. Kyllä mulla varmaan on substitute. Tää Tom Berenger menee kouluun. Meneekö se sitten sijaisopettajaksi ja sieltä tulee actionia sitten koulun käytäville. Joo. Flesh Feast. No niin, nyt näyttää hyvältä. Slave of the Cannibal God. Eli Mountain of Cannibal God, mikä täällä nähdään VHS:llä, joka on snanisti leikattu. Mutta tässä on sitten Blu-ray siitä, ei kun DVD. The Severed Arm löytyy muuten Vinegar Syndromen Blu-rayna tämä. Ja I Eat Your Skin. Mä en muista, oliks mulla sitä. Ja The Undertaker and His Pals löytyy VHS:llä, joo. Kuinkas on joku raskinut sitten tämmöisestäkin herkkupallerosta päästä eroon, kyllä. Täällä on sentään 2 DVD:tä sisällä. 2,5 DVD:tä, joten tässä voi olla ehkä jotenkin edes inhimillinen kuvanlaatu tässä. Sitten on Schwarzenegger-klassikko, joka ei todellakaan esittelyä kaipaa. Löytyy saksalainen Blu-rayna, mutta tässä on Future-filmin täyskuvainen DVD-levy elokuvasta Juokse tai kuole. Joo. Sitten on Argento-filmi, Argenton paska, Phantom of the Opera. Tää on kyllä... Tää on outo filmi, tää on sikapaska filmi, niinku, siis tässä on niin paskat tietokonetehosteet, ettei hyvää päivää, niinku. Kattelin tän kyllä ja naureskelin kyllä tosi paljon, että niinku, on tää sellainen viihdyttävä, siis tosi paska filmi, ihan oikein, jos vakavasti ajattelee, mutta niinku, siitä huolimatta niin viihdyttävä elokuva, kyllä roska-elokuvan ystävälle kyllä tää Phantom of the Opera, mutta kyllä varmaan joku Argento-fani, joka on odottanut uutta Argento-filmiä, niin on saanut kyllä kattella, saanut kyllä pettyä pahemman kerran. Joo, tää itse asiassa täsmälleen sama DVD löytyy hyllystä, joten kenties tämä tulee arpajaispalkinnoksi sitten. Hei, sika hyvä, sika kova toiminta-elokuva, District 13. Näitähän on 2 elokuvaa, ja nämä on ranskalaisia action-filmejä, siis action-komedioita, mutta siis tosi tiukkaa toimintaa, tästä parkour-tyylistä toimintaa. Nämä melkein pitäisi katsoa jo uudestaan. Muistaakseni Netflixistä kattelin molemmat. Ja oliko se vielä niin, että nämä on tosi lyhyitä? Joo, tämä on 81 minuuttia. Mutta mä en tiedä, onko tämä 13th District, onko tämä jatko-osa vai onko tämä sitten se ensimmäinen osa? Mutta niin kuin, joo, kai tämä on se ensimmäinen, mutta joo, tämähän ehkä voisi katsoa uudestaan kyllä. Toi filmi. Kiitoksia lahjoittajalle taas jälleen kerran. Oi. Päivä, jona maailma pysähtyy. Keanu Reevesin filmi. Juu, kyllä. Oon nähnyt tämän elokuvissa. Tää on yhden kerran nähnyt elokuvissa. Ja itse asiassa kattonut muuten Netflixistäkin uudestaan. Mä muistan, että oli ihan sikapaska, mutta ei tää nyt niin sikapaska ollut, mutta aika paska silti. Että niin kuin, ihan, sarjassa taas ihan turhia niin kuin, remakeja. Tämähän on remake siihen 50-luvun filmiin, mikä on päivä, kun maailma pysähtyy, mutta niin kuin, joo, tää on vaan pistetty vaan CGI-efektiä tää asia. Vuodelta 2008, kyllä. Oliks tässä, tässä on oikein 2 levyä, tässä on varmaan Extra ja Sikana. Joo. Oi vit, oi, Avatar.
Siis mun täytyy sanoa, että tää on tosi paska filmi, niin kuin, siis ihan vitun perseestä. Niin kuin, katsottiin kerran Armageddon ja Avatar niin kuin, samana iltana. Ja kyllä siis Armageddon vei kyllä voiton. Niin kuin, tää on vaan niin kuin, tää on niin keskinkertainen. Tää on niin keskinkertainen filmi. Ja siis kun kattois animaatioelokuvaa, tiedätkö, niin kuin, kun kattois animaatioelokuvaa suuremman osan tästä filmistä. Mä en keksi mitään niin kuin, tosta, niin kuin, siis toi ei... Siis Cameronin filmiksi niin tosi erittäin keskinkertainen, kyllä. Joo. Sitten mennään eteenpäin. Tässä on joku muoveissa oleva filmi. Pahan henki. Chang Chen ja Yusuke Ekuke. Onks tää sitten, tää on aasialainen filmi sitten. Miltäs vuodelta tää on sitten? En mä tiedä. Tää on varmaan jotain näitä uusia filmejä. Mutta Chang Chen, niin sehän on klassikko näistä mikä tää nyt on tää firma, mikä teki näitä karate-filmejä? Siis Saw Brothers-ajoista tuttu tää Chang Chen, mutta jo tää elokuva ei sano mulle yhtään mitään. Mikä tää oikein nimi on? Vittu kun on niin vitun pienellä nää tekstit täällä ja tummalla taustalla, niin ei näe mitään kyllä. Silk, okei. Okay. Silk, it is. Sitten vedetään tästä Supergirl, ohoho. Hohojaa, hohojaa tää. Faye Dunaway, ehkä paskin leffa kyllä. No on tässä ehkä jotain hassua, mutta niin kuin, en mä tiedä. Kyllä ehkä semmonen filmi, mitä mä en uudestaan jaksa katsoa kyllä. Sitten joku Argentokin. Jennifer, tää on tätä Masters of Horror-sarjaa. Täytyy kyllä sanoa, että mä katsoin tosi paljon, kun oli tää Argenton synttärilive, niin kattelin näitä tosi paljon Argento-filmejä, mutta nää Masters of Horror meni ohi täysin, että en tiedä. Mutta siis Masters of Horror, nehän on TV-sarja, ja tää on 60-minuuttinen jakso siitä, ja jostain syystä nää on sitten kaikki julkaistu yksitellen Suomessa. Bulletproof Monk, Joe Yun-Fat. En ole ikinä nähnyt tätä elokuvaa, mutta Joe Yun-Fatin näitä amerikkalaisia elokuvia on tässä sitten, että... Mutta joo, en ole nähnyt. On täällä VHS:säkin, ja se ei ole ihan mikä tahansa VHS, se on superharvinainen Noora-kirjastosta. Susan Lynch on erinomainen, Evan McGregor on loistava. Viikon laina, tää on varmaan kirjastosta varastettu, kyllä, mutta ei mitään tietoa, mikä tää tämmönen on. No information on that sucker, no. Hyökkäys poliisiasemalla, jälleen kerran Future-filmin 2001 julkaisema DVD-levy vai screen-kuva 1.85. Jos toi on väärin kirjoitettu, niin se on sitten väärä kuvasuhde, koska kaikkihan sen tietää lapsesta vaarin, että hyökkäys poliisiasemalla on nimenomaan 2.35 vitescreen-kuvalla. Joo. Mutta tämä ei sittenkaan ole. Mutta joo, tämäkin joskus mulla on ollut, mutta ei enää pitkään aikaan, koska löytyy suomalainen Blu-ray tästä, kyllä. Ja se on siis loistava filmi, jos ei joku nähnyt. Exit Wounds, Steven Seagal, taitaa olla ihan sama versio tuolla mulla Seagal-hyllyssä, se ei ole nyt tossa, mutta joo, tää on kyllä niin keskinkertainen Seagal-filmi, että voi, olikohan se, että mä vein pois tämän, tää on niinku se oikeastaan se periaatteessa se kynnys, kun Seagal-elokuvit muuttu paskois kyllä, että niinku täysin yhdentekevä filmi kyllä. Sitten Zombie Strippers. Tää näyttelee toi Jenna Jemason ja Robert Englund tässä. Mä jonkun näistä stripper-hommista kattelin ja se oli tosi paskaa. Mä veikkaan, että tää on kans tosi paska. En oo ihan varma, onks mä just tätä nähnyt, mutta nää on just näitä tämmösiä Sharknado-tyylisiä, että tehdäänpäs tahalteen tosi kykkyä filmiä. Se on hauskaa. Korjatkaa toki, jos olen väärässä, mutta niin kuin, en ole varma, onko mä tuota kattonut jo. Tai onko toi joku elokuvataiteen klassikko? Luulisin, että ei. Jui, nyt on joo, ihan harvinainen filmi. Red Sun, eli verenpunainen aurinko. Näyttäisi vain vuokrapoisto ilmeisesti. Tai en tiedä, ei välttämättä ole. Mutta niin, joo, tämähän on 4:3 kuvanlaadulla. Ja tästä on se paljon harvinaisempi studiokanaalijulkaisukin sitten. Mikä on sekin täyskuvalla sitten. Että niinku, joo. Mutta
ihan hyvä filmi, että vähän erilainen länkkärielokuva. Tämän kyllä voin mielellään pistää sitten arpajaispalkinnoksi. Niin se on. Ei tätäkään nykyään enää kauhean usein näe tätä Atlantikin Future-filmin levyä kyllä. Että niinku, ja mä luulen, että se oli niinku hirveä etu, kun homma sen studiokanal harvinaisen levy, mutta käytännössä on melkein ihan, no siinä on vähän parempi kuva, se on isompi pittivirta, mutta käytännössä ihan yhtä hyviä julkaisuja sitten melkein. Tästä tiedät. Maissilapset, kyllä, siinä on Stephen Kingin klassikko. Tästä on miljoona vuotta, kun oon viimeksi kattanut Maissilapset. Ei oo, ei löydy DVD:tä, ei mitään. Muistaakseni ihan ok, mutta niin kuin, siis tosi kauan, kun oon viimeksi nähnyt. Että tää kyllä varmaan pitäisi jossain vaiheessa katsoa uudestaan. Itse asiassa Halloweenin aikaan ajattelin tehdä Stephen King, Best of Stephen King -filmatisoinnit, niin tästä varmaan silloin täytyy jotain mainita. Sehän oikeastaan tulee ihan hyvin, koska niin kuin, mulla on sitten joku syy, että mä katselen tämänkin uudestaan. Pistetään tämä syrjään. Ja kiitos taas lahjoittajalle kyllä, koska sitä ei ole. Mutta legionaalainen, eli Legionnaire Van Damme, Jampe on tässä elokuvassa, ja tän oli ohjannut Peter MacDonald, eli Rambo kolmosen ohjaaja. Peter MacDonald on tehnyt paljon näitä tämmöisiä second unit -hommia, mutta kun toi oikea ohjaaja Rambo kolmosesta, mä en millään muista kuka se oli, oliko se Russell Mulcahy, mikä piti ohjata Rambo kolmonen, lähti meneen, niin sitten second unit -äijä Peter MacDonald peri tämän Rambo 3 pestiin sitten, joo, mutta joo, oon nähnyt varmasti joskus, mutta ei mitään muistikuvaa tästä kyllä, eikä löydy kyllä varmaan Van Damme -hylly, mulla on täällä takana nyt just Van Damme -hylly kyllä, ja sieltä ei löydy kyllä legionalaista, mutta pistetään se siihen, niin ei tarvi kenenkään vittuilla, että sulla ei ole Van Damme -hyllyssä legionalaista, jipii! Philadelphia Experiment. Eikö tää just tuu 4K Ultra HD mulla on tilauksessa? Mulla nimittäin joskus oli tää. Tässä oli ihan sikapaska kuva tässä DVD:ssä, muistaakseni. Tässä on vielä tommoset vanhan mallin ikärajamerkinnät, koska tää on Future-filmi 2000-luvulla. 2000 vuonna julkaisema ja full screen kuva, joten noin. Mutta vittu, siis joku tämmönen Experiment-filmi on tilauksessa Anchor Bayltä, eikö Blue Undergroundilta, ja oliko se just tää? Mä en ole ihan varma, mutta joo, todennäköisesti kyllä. Mutta joo, en muista leffasta, tästä on miljoona vuotta, kun on viimeksi nähnyt ton, mutta niinku joo. Noita rupulevyjä, niin ei niitä jaksa pitää hyllyssä. Halloween 4 paluu. Tässäkin on ehkä astetta vähän harvinaisempi DVD sitten, että silloin kun me Hikisissä arvosteltiin kaikki nämä Halloweenit, niin en muistaakseni löytänyt mistään suomalaisella kansalla tätä Halloween 4:sta. Olikohan mulla ruotsikannet sitten, mutta anyway. Jos täytyy tarkastaa tää, pistetään syrjään. Ja tosiaan, kiitos siitä. Hei, onhan täällä Ronsonia. Ei näitä nyt nykyään ihan niin kuin teksää niin kuin vaivaksi asti näen näitä MGM:n Ronsonin julkaisuja. Kyllä, Canon Group -julkaisuja, Murphy's Law. Tästäkin on liikaa, kun oon kattonut, mutta sen mä muistan, että tässä oli hauskaa kielenkäyttöä. Ihan ok Ronsonin filmi kyllä tämä. Jack Murphyn laki. Ja löytyy kyllä sama DVD-hyllystä. Sitten näyttää raalta. Joo, siinä on Alien original filmen ja Rövdjuret original filmen. Eli Alien 1 ja Predator 1 leffoina, DVD:inä sitten ja ruotsinkieliset kannet. No, luonnollisesti meitsiltä löytyy kummakin 4K-julkaisuna, joten tämä on minulle turhaa sitten jo. Hei, muuten, jos siellä joku haluaa kommentoida, tulee jotain mielenkiintoisia filmejä, niin voi kommentoida tuossa sitten, että jos niin erityisesti haluaisit on sitten, että tämä pitää ehdottomasti pistää arpajaispalkintoa, koska minä haluan sen, niin jos kirjoitat siihen joku perustelut, että miksi, niin mielelläni kuuntelen näitä sitten. Silent Hill. Oon nähnyt elokuvissa, muistaakseni aika keskinkertainen, en ole sen koomin tätä katsonut uudestaan. Perustuu siis tähän johonkin videopelifilmatisointi on tämä sitten joo. En ole ikinä pelannut peliä, joten mun mielestä oli tosi yhdentekevä filmi. Oon kyllä lukenut, että joku tosta tykkää tosi paljon. Oli se sellainen visuaalisesti ihan mielenkiintoinen, se semmonen sumunen kylä siinä sitten, mutta niinku
En muista sen enempää, mitä siinä on. Määränpäänä Graceland. Joo, löytyy hyllystä. Oikein hyvä filmi. Ja tää on näitä tämmösiä tosi vähän tunnettuja filmejä. Ja ihme kyllä, vaikka tässä on Kurt Russell ja Kevin Costner. Tää on mun mielestä oikein vauhdikas action-filmi. Ja niin kun, ihan nautittavaa katsottavaa. Että, niin ja tässä muuten näyttelee toi vielä toi Frendeistä toi. Ja Screamista. Courtney Cox näyttelee tässä. Juu, kyllä mä suosittelen kyllä Määränpäänä Graceland. Löytyy sama hyllystä, joten en tarvitse tuplaa. Olen nähnyt joskus Will Ferrell uutisankkuri. No, mitäs mä en tästä sano. Ihan ok komedia, mutta en mä tiedä. Jos mä olisin Will Ferrellin leffoja nähnyt pentuna, niin mä ehkä tykkäisin sitä enemmän. Vähän sama juttu kuin Chevy Chasein kanssa. Mun mielestä nämä on vähän samankaltaisia äijä, mutta mä oon taas Chevy Chasein parissa varttunut, niin sikäli tykkään Chevy Chaseista enemmän, mutta en tiedä, hei. Onko sinun mielestä Will Ferrell niin kuin komedian supernero vai olenko väärässä siis? Superman 2, tämmöisenä kummallisena slim-kotelollisena versiona. Täältä tuli ylimääräinen DVD-hyökkäys päälle jostain. Tässä on kaksi DVD:tä sit oikein. Wow. Disc 1, filmen Superman 2, Disc 2, Vintage TV Special. En yhtään muista, mitä Superman 2 tapahtui, mutta sen mä tiedän, että tätähän kuvattiin osittain ykkösen kanssa yhtä aikaa ja tuli hilveet tuotantovaikeudet ja Richard Donner vissiin lähti kesken tuotannon helvettiin sieltä, kun rupesi vituttaa niin saatanasti. Mario Puzo on käsikirjoitus kyllä, että on tässä kovia tekijöitä kyllä sitten jo. Joo. Black Christmas. Kauhu tulee jouluksi kotiin. Oliko tää on remake. Tää on 2006 vuoden remake tästä Graydon Clarkin klassikko kauhufilmistä Musta joulu, mutta ei ole tätä kyllä ikinä nähnyt. Että eikö joku, oliko se Gordon Freeman, joka sanoi tästä justiin vähän aikaa sitten, että ihan sikapaska. En muista. Tenebre, Satsuma Productions, vanhoja DVD:itä, 98 vuodelta, nää on jo, niin kuin jo vintage gamaa kyllä, Finest Horror Edition, mietin niin kuin 23 vuotta vanha DVD, ja mä muistan kun nää tuli, niin nää oli semmosia, oli sanottu, wow, että niin kuin widescreen kuvalla näkee tämmösiä Argentun filmejä, koska ei siihen aikaan todellakaan ollut mitenkään kirkossa kuulutettu, että vanhoja leffoja julkaistaan niin kuin tällään uudelleen, joo, mutta Tenebre, Satsuma Productions. Muistan, että nämä oli vaikeita saada. Ja tässä on peräti, onko tässä suomeksi tekstityksi? Oh shit, joo. No niin, se tekee tästä mielenkiintoisen kyllä, mutta tääkin löytyy kyllä ja toisena versiona jo hyllystä, joten aina no. Hei, Cannibal Collection, vanha kunnon. Kyllä, Future Filmin Last Cannibal World. Ei kun tää ei oo muuten Future Filmin. Tää on ruottalainen painos siitä, mutta tästä ilmeisesti puuttuu se kotelo. En mä en tiedä kuuluuks tähän, mutta ruottalainen panos. Mutta onhan täällä kaikki kovat kannibaalifilmit. Man from the Deep River, Amazon ja Catherine Milestone ja Last Cannibal World löytyy siitä, kyllä. Sitten joku tämmönen täysin tuntematon filmi, Tilinteohetki, Tim Roth, John Duhurt, Terence Stamp, Laura DeSol. En tiedä tämmöisestä yhtään mitään. Miltä vuodelta? En näe nyt yhtäkkiä vuotta, mutta veikkaisin, että 90-luvun loppupäätä sitten on tämä tämmönen. En tiedä siitä mitään. Sitten hienon näköinen paketti, Midnight Express Papillon ja sitten Missing, joku tämmönen, mä en tiedä mikä on Missing, siinä näyttelee Jack Lemmon ja Sissy Spacek, mutta tässä on ihan tämmönen vinkien näköinen paketti kyllä, nää taitaa olla skandilevyjä kyllä, en tiedä, onko nää R0, en mä tiedä mikä maa julkaisuja nää, kyllä nää varmaan on skandilevyjä sitten, mutta joo, siinä on semmonen paketti. Papillon ja Midnight Express löytyy totta kai Blu-ray-levyn. Sitten otetaan Rob Zombie, House of Thousand Corpses. Ei tästä niin kauan ole, kun kattelin tämän uudestaan. Kyllä se nyt katsoo, mutta ei nyt mitään koti ole kerrottavaa kyllä. Ja Van Damme In Hell todellakin löytyy, Blu-ray löytyy tuosta, joten tällä ei ole mitään
mitä virkaa, oliks tää Ringolami? Joo, Ringolami. Ringolami tekee kyllä kovaa actionia, ei siitä mitään. Ja toinen Halloween, totta kai. Mitäpä oli olisi lahjoituspaketti ilman kahta Halloweenia, kyllä, joo. No niin, siinä on Halloweenin futuri. Tää on ilmeisesti vähän myöhempi julkaisu, mutta samaa paskaa se on. 4:3 Letterbox 2.35 kuvasuhteena. Niin kuin, joo, tämän mä muistan, että siis paskalla kuvalla oli toi Halloween. Sitten on Night of the Living Dead. Mikäs lappu täällä? Parkkilan. Okei. Tota no, niin 4 € on maksanut tämä Night of the Living Dead. Mulla on tuolla tota no, niin kaikki noi Dead Collection. Se on, te ette näe sitä, mutta ei muuten ole näitä tota DVD:itä. Löytyy kyllä nämä Future-filmin kaikki VHS, mutta kai mä lisään tän sitten. Olispa täällä ne muukin, niin voi lisätä huoletta tuonne Dead-hyllyyn sitten. Katsotaan säkkiä. Daywatch, joo, on nähnyt. Oliko tää venäläinen filmi? Tää on jatko-osa sitten vissiin. Joo, ei kun en oo nähnyt, siis mä oon nähnyt Nightwatchi. Ja tää Daywatchia en oo nähnyt. Mun mielestä se oli vittu Nightwatchi, ihan perseistä saatana. En aio kattoo kyllä. Ja pulttiboissia lisää niinku. Poimitaan täältä se toinen pulttiboissi. No en poimi, siellä on niin paljon. TV:stä tuttu SubTV pahoittelee. Mukana Trio Erectus CD. Okei. Okay. Ei ole Trio Erectus CD:tä nytten. Nyt täytyy valittaa, että niinku senkin lahjoittaja, miksi et olet itse pitänyt Trio Erectus CD:n, että niinku mitäs tää tämmönen on? No ei vaan, kusetti. Puhun paskaa vaan. Superman The Movie. Joo, tää oli taas näitä Slim-koteloisia. Ja täälläkin on 2 levyä sitten jo. Mun täytyy sanoa, että siis mulla ei oo Supermania niinku missään formaatissa. Ja niinku ihan oikeesti, ei kauheesti edes kiinnosta kyllä. Että niinku, oon mä nähnyt ja siis kyllä ihan katsottavia on, mutta niinku, I don't know. Mutta tää muuta löytyy täsmälleen sama julkaisu, Silent Flute. Ja löytyy myös Nordicin toi VHS, Nordic Video VHS. Ihan ok, action martial arts filmi. Tämähän oli Bruce Leen käsikirjoittama, tai ainakin sen idean perusteelta käsikirjoitettu kyllä. Ja tää piti olla Bruce Leen leffa, mutta David Carradine otti sitten kopin tästä, kun hän valitettavasti kuoli tää Bruce Lee sitten. Joo. Steven Seagal, kyllä, it's payback time, out for a kill. Näistä sadoista Steven Seagal-filmeistä, niin mikä se näistä oli, niin ei mitään tietoa, mikä tässä leffassa on tapahtuu, mutta 2003 vuodelta. No, Seagal teki noita tyyliin niin kuin liukuhihnalta noita leffoja, joten ei voi muistaa näitä. Operaatio Delta Force 4, Deep Fault, Operaatio Zeus, The Ultimate Killing Machine. No niin, nyt näyttää. Tämä on New Imagen filmi ja ohjaus on Mark Rober. Miten musta tulee jotain mieleen tästä? Että tässä oli jotain mielenkiintoista, mikä mua kiinnosti, mutta mä en millään muista kyllä. No kai mä pistän tämän katsomisjonoon sitten jo. Ei, Return of the Living Dead 3. Tää oli muuten klassikko DVD. Tää oli mulla hyllyssä pitkään, tää oli Apassilla hyllyssä pitkään ja kaikilla piti olla Return of the Living Dead 3, koska se oli niin siistiä, kun UK:ssa oli tämmönen julma gore mennyt kerrankin läpi. Onhan tää ihan hauska. Ehkä vähän nykyään kun katsoo, vähän kliinisen tuntunen kyllä, kun se on, koko filmi tapahtuu siellä jossain beississä ja tästä puuttuu kaikki nää niinku semmoset yksityiskohdat, mikä tekee niinku ykkösestä ja kakkosesta ihan hauska, ainakin ykkösestä. Mutta tää on ihan täysin erilainen filmi ja tää oli sikahotti kyllä tää muija siinä ja tota noin niin näin ja hyviä gore-kohtauksia, mutta en mä tiedä onks tää sitten, se on erilainen filmi, mutta niin kun, tääkin varmaan pitäisi katsoa uudesta. Löytyy muuten se suomalainen DVD, mikä on aika harvinainen, löytyy meitsiltä hyllystä kyllä. Little Shop of Horrors, ei vaiska, Little Shop of Horrors. UK-versio tästä. En ole ikinä nähnyt, haluaisin katsoa kyllä. Eli Rick Moranis näyttelee tässä musikaalissa. Tässä on kaikkia, siis Steve Martin ja kaikkia ja tota Frank Otsin ohjaama. Ja kuulemma ihan hyvä, mutta en ole nähnyt. Tää pitäisi joskus katsoa kyllä. Ehkä mä pistän sen tonne katsomisjonoon. Mikäs tää tämmönen James Brown, Buddy Heat? Tää on joku musiikkivideo. Joo, okei, okay. James Brown on ihan kova jätkä, mutta musiikkivideot ei ehkä ole meitsi semmoista kamaa, mitä mä kerän. Dagon, aika keskinkertainen filmi, Stuart Gordonin filmi. Tosi keskinkertainen muistaakseni on ja perustuu siis tohon
tohon H.P. Lovecraftiin johonkin lyhyt tarina. Tää on ilmeisesti USA:sta tää DVD ja näyttää todella vanhalta kyllä, että joo, ei siitä enempää. Mä en muista, oliks mulla edes sitä mitä sen, siis Scanboxin julkaisemaan DVD. Siinä on Elämä on Pythoni ja nyt on toinen kappale tullut lahjoituksena Elämä on Pythoni. Mutta näitä kyllä näkee joka paikassa aina, mutta siis hauska leffa, helvetin hauska. Jos et ole nähnyt, niin tää on kyllä semmonen, mikä on helppo saada kyllä, tää Elämä Pythonia. Ja Pultti Boysia lisää. Oi, nyt on kohta koko niinku Pultti Boys Collection täynnä sitten täällä. Mukana Naamari sekaisin nappidokumentti. Mitä helvettiä toi edes tarkoittaa? Onko toi suomen kieltä? Sitten on Anaconda Offspring, David Hasselhoff, pelko lisääntyy. No niin, David Hasselhoff, kyllähän se nostaa elokuvan arvoa. Täytyy pistää varmaan katselujonoon kyllä. Ja hei, Dead Spa. Joku tuolla jossain kysyi justi, että mistä hän löytäisi Dead Spa. No tässä tulee näköjään Dead Spa sitten hollantilaisena DVD:nä. Mä en ole ihan varma, mulla taisi olla Blu-ray Dead Spaasta sitten. Oliko se, mikähän se oli? Se oli joku, no joku Blu-ray. En ole ihan varma, mutta Dead Spa, niin tässä näyttelee Ken Foree tuosta Dawn of the Deadistä. Vai sekoitaks mä sen siihen niin kuin Killer Workoutti? Vittu, mä en muista. Nyt täytyy, tää tarvii tarkastaa. Niin kuin, oliko mulla Dead Spa vai Killer Workoutti? Niin kuin, nyt tämän mennään perijuuri, niin kuin mennään sitten totuuden äärinä siellä sitten. CSI, Quentin Tarantinon ohjaama jakso. No, antaa olla vaan. En ole nähnyt CSI. En tykkää CSIstä. Vaikka se on Stanley Kubrick ohjannut, niin en tiedä. No, kyllä mä sitten katsoisin, mutta joo. Horror Classics, 4 movies over 4 hours. The Wasp Woman, Indestructible Man, The Ape ja Dementia 13. Onko The Ape? Niin nää on näitä vanhoja, nää on näitä 60-luvun. Nää on näitä public domain elokuvia, että tää on justi halvimmat kerätty samoihin kasoihin sitten. Joo, Wasp Woman. Joo, kiitos. Kiitos tosi paljon noista. Kiss Me, Kill Me, starring Carol Barker and Umberto Lenzi Production. No niin, giallo sitten, joo. Diamond Entertainmentin vuonna 2001 julkaisema tämmönen, directed by Umberto Lenzi. Ei ole yhtään tuttu tää nimi kyllä, Kiss Me, Kill Me. Ja mä vähän epäilen, joo, full length feature film, mutta epäilen vähän, että tässä on taas niinku, on täyskuvalla sitten. Tosi kämäset kannet, tiedätkö, niin tähän aikaan justiin, 2000-luvun alussa, kun tehtiin DVD:itä, niin ei ehkä vielä ollut kyllä niin kuin kansien teko välttämättä aina kunnossa. Tai jos tehtiin halvalla jo. Hei, Basket Case, nonni, Image Entertainmentin Region 0 USA Blu-ray. Joo, tämä on Snapper Caseillä kyllä. Basket Case on hulvaton klassikko kauhuelokuva kyllä, että niin suosittelen, jos et ole nähnyt, pitäisi löytyä Future Filmin DVD kyllä, niin kuin kohtalaisen vaivatta esimerkiksi Huuto netistä kyllä. Joo, ja muistakaa, saatte sanoa, että jos haluatte jotain tonne arvontaan, niin saa sanoa sitten, kirjoita kommenttiin vaan alas. Easy Rider, matkalla, klassikko filmi, Jack Nicholson, löytyy Blu-ray, ehkä filmi, joka ei esittelyä kaipaa. Oi, Al Pacino, Quinnos Doft, eli naisen löyhkä. Joo, klassikko filmi, Operation Delta Force 2, pahamainen terroristi Lukas kaappaa venäläisen ydinsukellusveneen Kurskin johdon käsiinsä. Nonni, Delta Force 2 ja Jassim Nefri on ohjannut tämän ja kukas tässä näyttelee, joku tyyppi, en mä tiedä. Mutta näitä Delta Force juttuja on vaikka kuinka monta. Voisi joskus tehdä ohjelman pelkästään, että elokuvat, joiden nimessä on sana Delta Force. Niitäkin löytyy yllättävän paljon. Siinä on klassikko, leikkaamaton versio, vaikkei oikeesti olekaan. Tämä on R-rated-versio. Tästä puuttuu pari sekuntia, kun se toi Samantha Eggar kaivaa vastasyntyneen poikasensa sitten ulos sieltä ja nuolee sen vastasyntyneen vauvan puhtaaksi. Niin sitä on ymmärtääkseni leikattu tästä versiosta, mutta unrated-versiossa se kohtaus näyttyy. Tämäkin on yleinen DVD kyllä.
Ja sitten on klassikkofilmi Zardoz, UK-DVD, löytyy UK-Arrovideon Blu-ray. Mutta Zardoz on kyllä semmoinen, mikä pitää kaikkien nähdä ainakin kerran elämässä. Ihan klassikko matskua. Ja sitten on Lorenzo Lamas, Viper. Tääkin löytyy kyllä, samainen levy löytyy hyllystä. Ja tää ei kyllä ollut se, mistä mä aikaisemmin puhuin. Koska tää on ollut miljoona vuotta, mutta niin kun Lorenzo Lamas on aina Lorenzo Lamas, Lamas sitten, että niin. Joo, mennään sitten tänne, varkaiden joukossa. Lovers jotain, Karen Sillas, John Bell, noni. Among Thieves, en tiedä tästä mitään, ei oo ketään tuttuja mulle näyttelyt tässä, tai oo ohjaaja tuttu, en tiedä mitään, joo. Den utrolige Hulken, bonusmateriaal. Eli tässä on ilmeisesti pilotti, Hulk TV-sarjan pilotti julkaisu ja sitten onko tässä joku jakso sitten? Inne Holler, extra snift med fortsättningar. En tiedä. Joo, mutta löytyy vissiin VHS tästä pilottijakso. Tässä on muuten suomenkieliset tekstit ja täyskuvalla kyllä tämäkin pistetään tuohon. Joo. Sitten löytyy, Cannonball Run. En ole nähnyt kyllä, en muista, onko mä ikinä nähnyt, mutta tässä on Jackie Chan, Booth Reynolds ja Dom DeLuise ja tietenkin Roger Moore, että kovat näyttelijät kyllä tässä on, mutta mä en ole ihan varma, onko mä tätä nähnyt. Ja kuulemma Jackie Chan oli tosi vittuuntunut, se ei saanut tehdä kunnolla näitä karate-kohtauksia ja se on ainoa asia oikeastaan, mitä mä tosta tiedän, tai on jäänyt mieleen kyllä. Sitten tää oli, oliks tää se leikkaamaton Halloween 3 Blu-ray? Näitähän on vissiin kaksi julkaistu Suomessa ja toisessa oli jotain vika. Eikö tää on 1.78 anamorfin, eli siis tää ei todellakaan ole niinku täys widescreen, kun tää on 2.35, mutta niinku joo. Ei sillä ole väliä, koska tää löytyy Blu-rayna Shout Factorylta kyllä. Sitten oli Maissi lasten paluu, Children of the Corn 3, pistetään tää tonne syrjään. Ja hei, Stephen Kingin tukikohta kyllä, pistetään tääkin tonne syrjään. Hei, joku soittaa mulle. Sitten viimeinen samurai ja Overeater. Mikä tää tämmönen Overeater? Mä oon aikaisemminkin kiinnittänyt huomioon tähän, mä en tiedä siitä. Ja en oo muuten ikinä nähnyt Tom Cruise viimeinen samurai-filmiäkään kyllä, että niinku ei. En mä tiedä, ei kiinnosta, eikä varsinkaan DVD:n, että ehkä sit jos joku olisi joku Super Ultra HD. En mä tiedä, ei kiinnosta, ei vaan kiinnosta. Public Enemy Number 1 on muoveissa vielä. Ja tässä näyttelee joku Vincent Cassel jo. Onko tää sitten onkohan tää ranskalainen filmi sitten? En mä tiedä. Sisältää kaksi elokuvaa. Public Enemy Number 1 Part and 2. Onkohan tää jotain TV-sarjaa sitten tai jotain niinku. Tää on Complete Collection. Kertokaa mulle oikeesti. Minä en tiedä kaikkea kyllä. Aika ja Narmoa, Oscar-voittaja Denzel Washington. Tää taitaa olla Denzelin ekoja varhaisempia filmejä sitten, tai no en mä tiedä, 2000-luvulta kyllä. Joo, ei ole tuttu filmi kyllä, ei ollenkaan. Quantum of Solace, just viime lahjoitusboksissa oli kans Quantum of Solace DVD, eli näitäkin on kaksi sitten joo. Bondi, kaikkien rakastama Quantum of Solace Bondi. Helvetin hyvä kauhuelokuva Descent Loukussa. Tääkin löytyy kotimaisena Blu-rayna, joten tää on ylimääräinen. Mutta niin Descent on kyllä pirun hyvä filmi. Että jos et on nähnyt, niin tää kannattaa ilman muuta katsoa. Tää on verinen ja tää on kyllä aika tunnelmallinenkin kyllä. Ja muistan, että siinä elokuvateatterissa, kun oltiin katsomassa, jos muistatte sen videokamerakohtauksen, niin siellä koko sali hyppäsi niin penkistä. Se on kyllä niin yksi kovimmista jumpscareja. Galigula The Untold Story, onpas tää mäsänä tää kotelo siitä, Laura Gemser ja David Kane, unrated versio. Jos en ihan väärin muista, niin tää löytyy kyllä, tää on siis Joe D'Amato filmi, mutta löytyy kyllä suomalaisena VHS-nä. Eiku, löytyy tästä löytyy muuten se Another Worldin DVD, jos sen väärin muista, mutta joo, onpas taas paskat kannet kyllä, siis paitsi nämä on rikki, mutta siis niinku, tää on niinku ruman näköiset kannet, nääkin on näitä DVD-alkuaikoja, näitä filmejä sitten. Ja sitten on Caligula, klassikko Future-filmin julkaisu, suomalainen DVD, tää Bare Bones-versio, eli tästähän löytyy se pahvipoksikin sitten suomalaisena, mutta niinku sitä ei oo, mulla löytyy Arrow-videon tää Blu-ray sitten, niin sehän on hyvä paketti, mutta tuo Caligula, niin. Tuplana. Sitten on paniikki piikki puistossa. Ai.
Tota, mä en ole varma, onks mä nähnyt. Tää on kyllä semmonen Al Pacino, minkä haluaisin kyllä katsella. Pistetään Al Pacino jonoon tossa. Ja sitten on klassikko. Todellakin Cannibal Ferox, Make Them Die Slowly. Grindhouse Releasing. Itse asiassa mulla löytyy toi Another Worldin julkaisu. Mutta tässä on ilmeisesti jotain ekstroja, mitä mun mielestä Another Worldissa ei oo. Grindhouse Releasing on tehnyt kyllä hyviä julkia. Täällä on kaikkea tämmöstä siistiä. On käännettävää kantta ja kaikki. Mahtava lahjoitus kyllä. Massacre. Lucio Fulci present. Mikäs tää tämmönen Massacre on? En mä tiedä. Mikä on directed by Andrea Bianchi. Se on kyllä hyvä. Knights of Terror, Supervisor Maestro, Lucio Fulci, The Massacre Centers Around, a Making of Film Entitled Dirty Blood, a Zombie Film, Naturally. Okei. Hei, tää on mielenkiintoisen kuulu. Massacre. Tarvii vähän tutkia, että mistä tää kertoo kyllä. Supervised by Lucio Fulci. Mitä vittu? Aston Kutcher komediat. No niin, tää juuri se mitä kaipasin. Koska en voi elää ilman elokuvaa Dude, Where's My Car? Just Married tai Guess Who? Kyllä, siinä on hieno sliparikoverinen 20th Century Fox Collection, kyllä jo. En muistaakseni katselin varmaan 10 minuuttia elokuvaa Dude, Where's My Car, kun se tuli televisiosta ja en sitten kattonut sitä enempää, koska se riitti. Mercy Streets, Rick Roberts, David White, mikäs tää tämmönen on? En mä tiedä. Natural Born Killers, Unrated Director's Cut. Ja toisin kuin suomalainen Blu-ray, tää on niinku nimenomaan unrated, eikä se leikattu paskaversio, joo. Sitten on joku tämmönen HPE, Hardcore Poisoned Eyes. Mitä ihme tämä voi olla? Brittinen directed by Sal Chiavarallo. Joo. En mä tiedä mitään tämmöisestä. Full Uncut versio. 15 ikäraja. Planet Terror. Oi. Tää on sikakova. Jos et on nähnyt, niin tätä kyllä suosittelen. Bruce Willis ja Rose McGowan näyttelee tässä. Ja sitten kuka tää Rodriguez nyt olikaan? Freddy Rodriguez. Mä en tiedä, onko ne sukuvat Robert Rodriguezen kanssa, mutta niin, joo. Ryöstö. En on nähnyt. Gene Hackman, Danny DeVito, Delroy Lindo. En on nähnyt, joo. Warnerin snapperi. Mä menen vähän nopeen, että tää on taas niin pitkä video tulee. Vaikea tappaa. Tää löytyy, tai se saakeli hauska filmi. Don't the Dragon Wilson. Koko tää elokuva alkaa siitä. Se ottaa vahingossa väärän sixpackin mukaansa. Ja sit se ei suostu antaa, se vittu hakkaa kaikki. Mutta sen sixpacki niin sisältää sitten tämmösiä jotain nuclear detonators. Mutta sitä ei Don the Dragon Wilson niin tiedä. Joten se tekee sitä hauskaa, että se on niin kuin valmis jumalauta potkiin niin kuin äijä päähän, että joku saa sen, ei saa sitä sen sixpackia kaljaa. 300, kyllä, että kaikki tämän tietää. Tää löytyy mun mielestä Blu-rayna kans multa ja en oo kyllä sitä kauheasti kattonut. Että se oli hieno silloin, kun tää tuli elokuviin, mutta niin kuin, mä en tiedä, yllättävän nopeasti katos tämmönen uutuuden viehätys siitä. Sitten mikäs tää tämmönen, täällä on PC-peli, Art of Magic. Joo. En mä tiedä, tää on joku roolipeli sitten, joo. Elijah Wood, The Lord of the Rings, Try 17. Joo, kuuma nuoruus, 17-vuotias Jones Dillon on jättänyt lopullisesti alkoholisoitumisen. No, joo. Joku draama Scanboxilta. Joo. In Love with the Dead, joo. Pang-veljesten yliluonnollinen mysteeri, Kitous, eli japanilaista kauhua. Matka onnelaan, joo. Road to Melville, ja Alan Packer on ohjannut tämän. Tämä on just sen näköinen, että meitsi leffa aivan saletti. Aivan saletti. The Last Party. Gael García Bernal on tässä. Ei mitään. Ei sitten niin kuin yhtään mitään tietoa tämmöisestä, kyllä. Asian visio. Nääkin alkaa olla muuten aika harvinaisia. Nää H-hypnosis löytyy. Eli Universalin näitä julkaisuja. Mutta tää on näköjään ruotsinkielisellä kansalla tää
tää Aasian vision, mutta siis en ole todellakaan nähnyt tota kyllä. Babel, muistaakseni ihan katsottava filmi, oon nähnyt tämän joskus, mutta ehkä semmonen, mitä ei nyt välttämättä tarvi uudestaan katsoa. Toisin kuin tietenkin Cyborg 3, Terricycle, Malcolm McDowell näyttelee, mutta ei näyttele Van Damme tässä. Eli oliks tää Albert Pyunin filmi? Mä oletan, että tää on Albert Pyunin filmi, mutta voin kyllä olla väärässäkin. Ja sit meillä on hei Brian Jutsna filmi. Oliks tää Brian Jutsna? Olipa Brian Jutsna. En oo kyllä nähnyt tämmöstä, mutta siis koirakauhua. Rottweiler, joku tämmönen tieteellisesti rakennettu koira, ilmeisesti tekee tuhojaan täällä, en mä tiedä. Death Proof, eli tää Planet Terrorin tää B-elokuva sitten, niin kun nehän tultiin ne Grindhouset, niin tuli yhtä aika. Säkin mä tykkäsin, jos tulisi Grindhoudista, tulisi 4K, semmonen alkuperäinen presentaatio, sellaisenaan miten se on elokuvissa esitetty, niin se vittu varmasti hommaisin kyllä. The Last Horror Film. En tiedä mikä tää sarjamurhaaja kuvaa tekonsa. Ole varovainen, kun valitset vuokravideoita. Siitä voi tulla viimeiseksi. No niin, onks tää joku vinkki sitten, että kannattaa varoa kuule Viltsu, mitä unboxailet siellä. Van Damme, Sudden Death, ruotsinkielisessä kansilla. Joo, oon nähnyt tän elokuvissa ja en silloin pitänyt tästä jääkiekkoteemasta. Mutta kun oon katson sen uudestaan tosta kotimaisesta Blu-raylta, mikä löytyy mun takaa, niin ei tää nyt huonoa. Ja ihan hyvä, ja mä tykkään Powers Booth, he on hyvä Die Hard -pahis kyllä tässä, että joo. Ja seuraavaksi on 4 elokuvaa, ja multa löytyy täsmälleen sama hyllystä. Ei sen takia, että tästä löytyy Death of a Seed Leader, missä näyttelee toi Tori Spelling, tai tässä löytyy Fortune Hunters, missä en tiedä ketä siellä näytelee, vaan koska tästä löytyy Shoot Fighter 1 ja 2, eli astetta rajumpia tämmösiä niin kuin turnaustappelufilmejä kyllä. Sitten oi, tässä kyllä lätti se ja veri lentää. Mun mielestä Shoot Fighter, oliko se 1 vai 2, bolojen, vittu repiikö se oikein sydämen irti paljain käsin, niin kuin se on raakaa. Unrated toimintaa epäilemättä kyllä. Joo, mä en kyllä tiedä mikä logiikka tässä on tunkee samalle DVD:lle tai samaan pakettiin Shoot Fighter 1 ja 2 ja sitten niinku nää Death of a Cheerleader. En mä tiedä, onko toi jotain DVD Productionin niinku jotain kieroutunutta huumoria vai mitä. Mutta oi, nyt on Dogma Collection, nyt on hyvää tavaraa. Elikkäs tää on Ruotsi kansilla löytyy Lars von Trier-filmi, Festen, Idiotterne, mikä se on, Mifunes, Sista Kang, mä en tiedä mikä se on, ja King is Alive, joo. Tai mä en tiedä, onks noi edes Lars von Trierin filmejä, mutta sen mä tiedän, että Idiotterne on ainakin Lars von Trierin filmejä sitten, joo. Missä on Idiotterne? Festen, Nightcomers. Hetkinen, tästä puuttuu just tästä puuttuu just toi Idiotterne puuttuu. Täällä on joku tämmönen Nightcomers on sisällä tää, että niinku en tiedä mikä tässä nyt on käynyt, mutta ei oo Idiotterne. Disk 2 puuttuu jo. Se onkin kyllä varmaan tästä se paras. Mutta ihan näppärän näköinen boksi kyllä muuten, ei siinä mitään. Ei siinä mitään. Human Traffic, joo, on nähnyt, tää tuli näitä Trainspotting-tyylisiä filmejä, muistaakseni ärsyttävä paska. Green Dragon, Patrick Swayze näyttelee tässä, mutta en muista, onks mä tämmöstä nähnyt, enkä tiedä, mistä tää kertoo kyllä. Koulun kauhu, Tom Arnold ja Rick Moranis, no niin, nyt näyttää ainakin hyviä näyttelijöitä tässä, mutta tää on joku tämmönen bullu, ilmeisesti toi Tom Arnold on bullu ja sinne tulee sitten juttu. En ole nähnyt tämmöstä, mutta niin kuin hyvät näyttelijät, jos ei muuta. Husher 3, ihan sikakova filmi. Tää on hyvä leffa ja tässä on noin ruotsinkieliset, ei kun ei olekaan, ihan suomenkieliset kannet kyllä. Ja K-18 filmiä ihan syystä, tässä on aika groteskeja kohtauksia pari. Että tämähän on aina pushereista, mikä on K-18. Jui, Frankenström, tääkin taitaa löytää kyllä mulla hyllystä.
Mutta siis mun mielestä mulla oli Bookie Fiction ja se on johonkin hukkunut. Mä en voi käsittää mihin, kuka olisi lainannut sen eikä palauttanut, mutta mun mielestä tää mulla löytyy, mutta ei Bookie Fiction, vaikka se on ollut kyllä varmasti. Mutta Frankenströmmi, niin tää on kyllä semmonen, mikä varmaan pitää lahjoituksiin pistää. Ja taas Aasian Visionia ja taas, ei tää onkin sitten suomankielisiä kansilla. K-18, The Krutke, alkuperäinen Krutke, joo. Mä en kyllä varmaan, onks mä ikinä edes nähnyt tätä alkuperäistä Krutkea kyllä, mutta tää on Japani tämmönen kummitus, tämmönen mustatukkainen pikkutyttökauhu, niin se on vaan semmoinen, mä ei vaan kiinnosta, niin kuin. Siinä on vaan joku semmoinen, että I don't care. Bud Spenceri, Lättäjalka hämärä puuhissa. Tää saattoi olla mulla justiin Blu-rayna, kun vähän aikaa viime keväänä taisin kattella, joo, mutta joo. Buddy on vajaa älyisen intiaanikaverinsa Girolamon kanssa, villiä länttä rauhassa kiertävällä kulkuri. Vajaa älyisen intiaanikaverinsa kanssa. Nyt joku loukkaantuu siellä, kun mä sanoin ääneen tämän. Bridge of Dragons, joo, Dolph Lundgrenin filmi, ja todellakin tää on tosiaan sama filmi löytyy hyllyssä. Nähnyt miljoona vuotta sitten, mutta en muista. Tää taisi olla, mä kyselin, hei niin, Isaac Florentinen on ohjannut tän, eli tässä oli ihan jees actionia sitten varmaankin. Joo, taisin kysellä tätä tuossa jossain takapuolivisassa, ja joku taisi sen arvatakin kyllä, että mikä oli kyseessä. The Base, yes, The Base, Antoni ja Sabato Junior. Tää taitaa mulla löytyä, The Base 2, taitaa löytyä hyllystä kyllä, ei mitään tietoa, mistä on kyse, minkälainen filmi on. Ja sitten on Kingiä, sitten on Stephen Kingiä, Creepshow, löytyy Blu-ray, joten tää täyskuvallinen paska nyt. Niin ei tarvitse tätä hyllyä. Ja viimeisenä vihdoinkin tämä on lopussa Kauna. Eli Kauna unrated versio siis tästä justi amerikkalaisesta remakeistä sitten. Joo, tän on nähnyt joskus 1000 vuotta sitten elokuvissa ja muistan ihan tykänneeni, mutta en koe tarvetta katsella tätä uudestaan, vaikka kyseessä onkin Director's Cut. Siinä oli kyllä niinku siis taas niinku hirveä paketti. Mä en edes jaksa laskea paljonko tässä on DVD:tä kyllä. Siis tässä on satoja. No ei ehkä satoja, mutta varmaan 100 DVD:tä kyllä. Hetkinen, nää oli näissä pistetty syrjään, noita mä en pakkaa tuonne. Mutta mä pistän näyttiä täältä tilat pois. Ja ehdota tosiaan sinne kommenttikenttään, että mitä haluaisit näistä, että pistän jakoon arvoituksena tai jotenkin muuten. Ja todellakin, siis kiitos niin paljon taas sinne lahjoittajalle. Mulla ei ole mitään tietoa, mitä täällä on, mutta en mä tiedä, osahan näistä nyt kyllä on tämmöstä kirpputorikamaa, mutta on tässä oikeesti osa ihan mielenkiintoisia filmejä. Siis jos ei mulla olisi niin sikana filmejä jo, niin tää olisi tosi hyvä starter pack jollekin aloittelevalle, tiedätkö, elokuva nörtille sitten, mutta suuri osa näistä kyllä on, mutta tosiaan niin mä pistän näitä sitten eteenpäin. Eli todella iso suoraan sydämestä revitty kiitos sinne lahjoittajalle. Ja tosiaan niin jos sulla on vastaavia bokseja, niin pistä mulle mailia ja kysele osoitetta. Mä oon aikaisemmin pitänyt sitä ehtona, että kerro vähän mitä on, mutta näköjään toimii tää tälläinkin, että mä en tiedä yhtään mitä tässä paketissa on. Niin kyllähän tässä ihan mielenkiintoista jo availee toisten paketteja. Toivottavasti tämä nyt oli jossain määrin mielenkiintoista katsottavaa myös siellä kotikatsomassa. Ja niin saitte, vaikka mä en nyt kaikkia ole näistä nähnyt, ja tosi pintapuolisesti käsittelin näitä, mutta näitä oli niin paljon. Mutta toivottavasti siitä huolimatta jotain saitte irti sitten jostain. Et toivottavasti ehkä tuli kenties jotain vinkkejäkin sitten, mitä kannattaa katsoa. Tai sitten ei, mutta toivottavasti edes viihdyit tätä videota katsellessasi. Minä kiitän sinun ajasta ja todellakin toivotan sinulle hyvää päivän jatkoa. Ja nähdään sitten seuraavassa videossa Video Space Video Talk -kanavilla. Kiitos, moi! Ullala, ullala, ullala.